Ja siellä 15 Alicia Keys ja No One. Ja nyt siis meidän vieraamme on täällä, eli The Giant Leapin laulaja kitaristi Sebastian Reiman. Moi. Tervetuloa. Moi. Niin, teidän debyyttilevynne, katofko ihan rupeaa yksistään, Another Day Rising, niin sehän ilmestyi tuossa lokakuun lopulla. Viimeinen päivä, joo. Viimeinen päivä, ja nyt se on pihalla, onneksi olkoon vaan siitäkin. Mä oon kuullut vaikka minkälaisia tarinoita, kun bändi on levyttämässä, että niillä on kynttilöitä lattialla ja tietynlaisia kuvia seinällä, että ne pääsee siihen tietynlaiseen moodiin, niin oliko teillä mitään tällaisia? Mä suunnittelin jossain vaiheessa, että mä olisin ottanut jonkun Elviksen tyyppisen julisteen tai jonkun vanha Springsteenin 70-luvun kieltojulisteen sinne seinälle, mutta se ei ikinä onnistunut. Mä muistaakseni hain sinne kynttilöitä jostain syystä ja niitä käytettiin loppupeleissä siihen, että pidettiin sitä studio-ove auki, et se ei mene lukkoon. Ei voi olla. Ei oikeastaan ei ollut kyllä mitään sellaista. Ehkä mä itse asiassa parin biisin kohdalla musta tuntui, että me laitettiin vähän valoa himmemmäksi sinne huoneeseen. Sehän meni sit läskiksi, kun mä en muistanut sanoa, että mä en nähnyt. Itse se paperi. Sitten vaan valottaa sille päälle. Ei kyllä ollut mitään erikoista. Ensi kerran pitää kyllä ehkä jotain keksiä tollasta. Niin, onko sä kuullut mitään vastaavia tarinoita hulluista kuvista seinällä? En mä oo mitään muuta kuullut, kun mä oon kuullut aikoinaan, että Celine Dion äänitti sitä jotain David Fosterin kanssa 5 vuotta takaperin. Se mega vai 10 vuotta takaperin mega kallis levy, missä oli kaikki nää It's All Coming Back to Me nää, niin mä ymmärsin, että koko studio oli valkoinen, valkoiset tulppaanit, valkoiset mikrofonit, valkoiset kaikki pöydät, tietokoneet, kaikki, että se on varmaan hurjin juttu, minkä mä kuulen ihan kallis luulla. No niin, tähän pitää tähdätä nyt sitten teidän. Valkoista marmoria joka paikka. Niin. Sä oot aloittanut musiikkihommat ainakin sillä tavalla, että jossain vaiheessa kuuntelit, kun isoveli rämpytti kitaraa joskus 14-vuotiaana ja sait siitä innostuksen. Mut missä vaiheessa siis pianokin tuli jossain vaiheessa, missä vaiheessa tuli siis lauluhomma mukaan? Laulu itse tuli ihan niin samoin aikoina. Meillä oli muistaakseni sen niminen kellaribändi kuin Pro Addiction. Joo. Mut ei meillä ollut laulajaa ja sit mä olin tehnyt pari biisiä sille bändille ja sit kun ei kitaristista ja basista ei kerta kaikkiaan ollut mitenkään laulajaksi, niin mä sit onks tää just se perustarina sit, mutta jotenkin mä löysin itteni laulamasta ja sit rupesin vaan hoilaa ja siitä se itse lähti aika pitkälle. Viime vuosina on yrittänyt tehdä vähän niinku ammattilaisenkin, ottaa vähän tunteja. Mut ihan periaatteessa rääkymällä se lähti liikenteessä. Minkälaista se tuntien ottaminen nyt sitten on, onko sulla joka viikko ihan niinku laulu? Kyllä mä kerran viikossa pyrin käymään joo. Nyt on ollut tietenkin vähän haipakampaa, että se voi välillä jäädä, mutta se on kerran viikossa ja mä oon semmonen tyyppi, että mä itse tarttisin sen joka päivä, koska sehän on semmoinen laji, että sun pitäis pystyy himassakin tekemään sitä joka päivä, mutta sit voi olla, että tulee jotain muutakin tekemistä sitten ja sitten sitä ei tule harrastettua, eli parastaan olisi käydä joka päivä siellä, mutta kyllä mä yritän nyt vähän ylskäydä tässä joulua kohti. Tell me if I'm wrong, but... You're wrong. Oh god. Mä plarasin tätä lehdisykkäistä tossa. Ja vaikka sä oot teidän laulaja kitaristi, niin onko tosiaan näin, että sä et ole kuitenkaan soittanut kitaraosuuksia tuolla teidän levyllä? En soittanut, kun mä soitin niin alkuperäisiä, kun me demotettiin ne kaikki silloin, niin tehtiin, niin ei, tähän tuli Saku ja Janne soitti, eli Samin Broidu ja Lupari ja Mattila Saku soitti kitarat tuohon, ja ne oli niinku eri päivinä, eli siellä on niinku, mä veikkaan, että siellä pari biisissä on mun jotain raitoja, mutta mä en luultavasti päässyt listoilla ollenkaan niinku niillä hommilla. Siellä pitäisi sitten lukea Additional Guitars by Me, mutta näin pääsi käymään. Näin mentiin tälläkään. Joo. Kohta Sebastian pääset arvailemaan, että mitään viime viikon vieras, eli Kristina Brasko on ladannut sulle, eli niinku tällaiseen mielentilaan voit jo kytkeytyä. Se on biisi? Kyllä. Okei. Mutta sitä ennen kytkeydymme Suomen viralliseen latauslistan siellä 13.